Ensinnäkin kiitos oikein paljon kutsusta, että saan tulla tänne teidän etenne puhumaan. Tämä on suuri ilo ja kunnia päästä tänne puhumaan. Ja mä haluaisin ensin kertoa siitä, että aiemmista puheista olen saanut itse henkilökohtaisesti paljon lisäarvoa henkilökohtaisesti ja myöskin sillä tavalla, että voin myöskin nyt palata takaisin oman organisaatioon ja viedä näitä ideoita myöskin eteenpäin sinne, joka on mahtava juttu. Lisäksi mä haluaisin kiittää myöskin osallistujia siitä, että olette tulleet tänne paikalle ja kiitän myöskin mielenkiinnosta. Ja sitten mä haluaisin myöskin nostaa sen esille, että näin ylpeänä suomalaisena mä voin sanoa, että kun sisäministeriön puheessa sanottiin, että Suomen mallissa korostetaan nuoria, naisia ja yhteisöjä, joka on todella mahtava asia. Totta kai myöskin yleisestikin pohjoismaalaisissa malleissa korostetaan näitä asioita, mutta se ei estä minua ylpeänä suomalaisena olemaan ylpeä tästä asiasta. Hienoa myöskin, että me opitaan toisten malleista ja saadaan hyödynnettyä niitä omiin malleihin myöskin. Mä itse teen niin, koska näissä asioissa ei ole olemassa oikeaa tai väärää vastausta, niin sen tähden mä aina mietin, että esimerkiksi kun Tanskan mallista puhutaan, niin miettii Tanskan tilannetta ja sen, että miksi juuri se ratkaisu ollaan tehty siinä maassa. Ja kun ollaan saatu se syy selville, niin siitä voi oppia jokaisen maan mallissa. Sitten siitä, että kuka mä olen. Eli mä olen Nuorten muslimien foorumin varapuheenjohtaja ja mä olen aloittanut siellä vapaaehtoisena vuonna 2014 ollessani 14-vuotias. Ja silloin mä sain semmoisen korvaamattoman mahdollisuuden, että mä pääsin 14-vuotiaana osallistumaan hallituksen kokouksiin ja sain mahdollisuuden jo silloin ottaa vastuuta. Ja se, mitä mä oon oppinut siitä ja kokenut, että olen kehittynyt siitä todella paljon, niin sen takia, kun mä tulen tänne puhumaan, niin mä oikeasti uskon tähän asiaan ja tämä on mulle niin kuin henkilökohtainen juttu. Eli tämä yhdistys on Nuorten muslimien foorumi. NMF on voittoa tavoittelematon kansallinen Suomen musliminuoria palveleva yhdistys. Eli tällä hetkellä me ollaan Suomen vanhin ja Suomen suurin musliminuoria palveleva yhdistys. Ja toiminta sitten aloitettiin 2000-luvun alkupuolella ja se lähti sellaisesta tarpeesta, jota nykyään sanotaan radikalisoitumisen ennaltaehkäisemiseksi, koska silloin, kuten sanottiin, että tämä radikalisoitumisen ennaltaehkäiseminen ei ole ilmiönä uusi juttu, mutta terminä sitä on alettu käyttämään vasta hiljattain todella paljon. Eli 2000-luvun alkupuolella täällä Suomessa oli tulossa uusi sukupolvi, jotka on jo kasvanut Suomessa, osa saattanut olla syntynyt Suomessa, mutta kuitenkin eivät kokonaan koe olevansa suomalainen, eikä myöskään sen maalainen, mistä oma kulttuuritausta tulee. Ja Suomen valtiolla ei siihen aikaan ollut ehkä välttämättä osaamista tai riittäviä resursseja tehdäkseen toimintaa näille nuorille. Ja myöskin yritysmaailmassa ei välttämättä nähty intressiä tuottamaan palveluja. Ja siihen tuli sitten NMF, eli Nuorten muslimien foorumi. Meidän pääasiallinen kohderyhmä on 13-29-vuotiaat nuoret Suomessa, ja tämä on se ikäluokka, joka ollaan Suomessa virallisesti määritelty nuorisolaiksi. Ja meillä on kansallisesti jäseniä noin yli 600, ja toiminnassa myöskin on yli 25 eri kieltä ja kulttuuria. Me ollaan toiminnassa keskusteltu siitä, että onko monikulttuurisuus mahdollisuus vai uhka. Mä halusin ensin kysyä teiltä, mutta mä näen, että jotkut melkein on nukahtamassa jo, niin mä päästän teidät pälkähästä tämän kerran. Se oli vitsi, mä näen, että kaikki on hyvin skarppina. Mutta vastauksena siihen, että onko monikulttuurisuus mahdollisuus vai uhka, niin vastaus siihen on se, että monikulttuurisuus on monikulttuurisuus. Se ei ole mahdollisuus eikä uhkaa. Se riippuu siitä, että miten sitä käsitellään. Ja mitä sen avulla tehdään. Esimerkiksi nyt täällä
Me ollaan, monet meistä on tullut tänne eri maista. Niin tässä tilaisuudessa monikulttuurisuus on mahdollisuus, koska me ollaan kokoonnuttu tänne ratkaisujen takia, me ollaan kokoonnuttu tänne, jotta me opitaan, jotta me hyödynnetään meidän kulttuuritaustaa. Sen takia monikulttuurisuus on täällä nytten mahdollisuus. Jos me oltaisiin kokoonnuttu tänne esimerkiksi syyttelemään toisia tai ongelmien takia, silloin se olisi ollut uhkaa. Eli se riippuu siitä, miten sitä oikein hyödyntää. Meillä on keskeisiä periaatteita toiminnassa, jonka mukana me kuljemme. Ensimmäisenä on tarjota musliminuorille mahdollisuus kasvaa kunnioittajan omaa etnistä kulttuuria ja myöskin edistävänä suomalaisena musliminuorena. Eli vaikka me ollaan kaikki eri kulttuureista, jokaisella on eri vahvuuksia, eri osaamisen alueita, niin meitä yhdistää kaksi asiaa. Suomalaisuus ja islam. Meidän toisena keskeisenä periaatteena on parantaa tyttöjen ja naisten asemaa ja yrittää antaa samat mahdollisuudet ja samat resurssit edistyä maailmassa sekä pojille että tytöille. Ja kolmantena on edistää päihteetöntä ja terveellistä elämäntapaa nuorisokeskuudessa. Sitten toiminnan suunnittelusta, eli NMF:ssä toiminta on aidosti nuorilta nuorille. Ensinnäkin meidän hallitus on itsessäänkin jo hyvin nuorta porukkaa, mutta se miten me toimitaan käytännössä on siten, että meillä hallitus kokoontuu tai pitää vuosikokouksen kerran vuodessa, jolloin tehdään karkeasti se suunnitelma, mihin me ollaan menossa, mitkä meidän tavoitteet on. Koska jos antaa metaforana sen, että jos me nyt hypätään laivalle Viking Lineen, niin pitää ennalta jo määritellä, että mitä reittiä kuljetaan. Ja sitten vasta siellä merellä, niin kapteeni on se, joka tekee viime kädessä ne päätökset, että yksityiskohtaisesti mitä reittiä kuljetaan, mitä tehdään, onko esteitä vai mitä muuta. Sitten meillä on jäsenistä koostuvia aktiivijäseniä, jotka yhdessä muodostavat ryhmiä, jotka itsestään siis järjestävät toimintaa. Eli meillä jäsenet itse järjestävät itselleen toimintaa, eli omilla ehdoilla niiden suunnitelmien mukaan, joita hallitus asettaa. Ja hallituksen suunnitelmat tulee siis esimerkiksi opetus- ja kulttuuriministeriöltä, kaupungilta ja sisäministeriöltä ja niiden yhteistyötahojen kanssa, jonka kanssa ollaan tekemässä yhteistyötä. Tällä hetkellä meillä on esimerkiksi mediatiimi, aktiviteettitiimi, varainkeruu, tapahtuma ja leiritiimi, riippuen siitä, että mitä toimintaa ollaan järjestämässä juuri tällä hetkellä. Sitten mä vihan käyttää tätä termiä, mutta NMF tavallaan toimii ylöspäin ja myöskin alaspäin. Eli se tarkoittaa sitä, että yritetään vaikuttaa viranomaisten kanssa ja muiden järjestöjen kanssa ja myöskin yritetään keskittyä siihen, että mitä tehdään ruohonjuuritasolla. Eli NMF on myöskin osallisena RANissa, joka on varmasti monelle tuttu, Radicalization Awareness Network. Ja siitä nostan esille, että siellä on monia työryhmiä ja NMF on osallisena Youth, Families and Communities -työryhmässä. Ja niitä tapaamisia järjestetään 4-6 kertaa vuodessa. Sitten meillä on MUVEN-hanke. Eli silloin kun tätä termiä alettiin käyttämään, radikalisoitumisen ennaltaehkäiseminen, niin siitä lähti sitten se idea, että lähdetään tekemään tällainen projekti, joka keskittyy ainoastaan tähän asiaan. Se on 3-vuotinen STEAn rahoittama projekti, ja sen tarkoitus on ehkäistä väkivaltaista radikalisoitumista. Millä tavalla niistä sitten tehdään, on se, että järjestetään mielekästä toimintaa, johon osallistetaan myöskin ne nuoret, jotka on riskissä radikalisoitua enemmän tai vähemmän. Lisäksi MUVEN:n tarkoituksena on tarjota tukea niille ihmisille myöskin, jotka on ollut tekemisissä ekstremismin ilmiön kanssa tavalla tai toisella. Esimerkiksi meillä on toimitilassa järjestetään keskustelutilaisuuksia, varsinkin kun jotain on sattunut tai joku iso uutinen on tapahtunut, joku asia puhututtaa muuten nuoria, niin silloin järjestetään keskustelutapahtumia, voidaan järjestää koulutuksia tai joku aktiviteettitoiminta, joka tukee radikalisoitumisen ennaltaehkäisyä siinä kontekstissa. Ja tavoitteena on myöskin toimia Turulla neuvonantajana, kouluttajana ja sitten myöskin tarkoitus on tuottaa uutta tietoa, koska MUVEN on tekemisessä
yhteisön kanssa, jolloin saadaan sellaista dataa, mitä ei välttämättä voi saada, jos tekee tutkimuksen, jonka tekee esimerkiksi joku tuntematon ihminen yhteisölle. Koska silloin meillä on jo se luottamussuhde, niin me pystytään myöskin saamaan avointa keskustelua, avointa dialogia yhteisön kanssa. Ja sitten me voidaan sitä kautta myöskin tuottaa uutta tietoa, jota voidaan sitten hyödyntää kokonaisvaltaisesti Suomessa. Sitten muuta toimintaa, niin NMF on myöskin jäsenenä sisäministeriön kansallisessa yhteistyöryhmässä. NMF on myöskin Radinet-hankkeen ohjausryhmän jäsen ja tehdään tiivistä yhteistyötä monien eri järjestöjen ja tahojen kanssa. Tällä hetkellä NMFllä on kansallinen status, eli valtakunnallinen status, ja toiminta on pääasiassa nyt Turussa, Oulussa ja Helsingissä, ja tänä vuonna sitten vielä ollaan lähdetty keskittymään enemmän myöskin Vaasaan ja Tampereelle, ja myöskin muut kaupungit on ajateltu myöskin lähteä sinne tekemään yhteistyötä. Tärkeää on vaan, että täytyy löytää siellä niin kuin viranomaiset, kenen kanssa tehdään yhteistyötä, koska se on ollut meidän toiminnan niin kuin tukipilarina, että ollaan haluttu aina tehdä viranomaisten kanssa hyvin luottamuksella yhteistyötä, jotta saadaan sitten tavoitteet toteutettua mahdollisimman parhaalla tavalla. Ja yhteistyötä tosiaan tehdään monien eri tahojen kanssa. Täällä on vähän esimerkkejä, että Turun kaupunki poliisin kanssa, eli ihan yhdistyksistä viranomaisiin saakka tehdään yhteistyötä. Ja näillä sanoilla sitten lopetan tämän esityksen. Kiitos paljon.